Tervetuloa pyhäkoulun ja seuroihin. Minä olen Kinnusen Irma Reisjärveltä. Pidän teille tämän pyhäkoulun aiheena. Meillä on rukous. Sen jälkeen seurapuheen pitää Olli Lohi. Kuuntelemme aluksi Sionin launun 163. Voitte laulaa siellä kodeissanne mukana. Lauloimme äsken sionin laulun, joka oli rukous. Kirjoitin sen mieheni Mikon kanssa silloin, kun ensimmäinen lapsemme Pihla oli syntynyt. Siitä on pian 29 vuotta. Monet sionin laulut ja virret ovat kuin laulettuja rukouksia. Nyt laitamme kädet ristiin ja hiljennymme alkurukoukseen. Rakas taivaan isä, kiitos kaunista kevätsäästä, muuttolintujen liveryksestä ja auringon paisteesta. Kiitos ystävistä, perheestä ja terveydestä. Kiitos, että saamme yhdessä iloita uskosta ja kokoontua pyhäkouluun ja seuroihin netin välityksellä pyydämme taivaan isävoimia voimia niille läheisillemme, jotka ovat sairaana, ahdistuneina tai vaikeassa elämäntilanteessa. Anna isä heille voimaa, rohkeutta ja lohdutusta. Varjele meidät uskomassa ja rukoilemme, että myös ne läheisemme, jotka eivät ole uskomassa, palaisivat ja saisivat uskoa synnit anteeksi. Sinä tiedät, rakas isä, mikä on meille parhaaksi. Opeta meitä tyytymään kaikessa sinun tahtoosi. Siunaa tänään meidän pyhäkoulumme. Aamen. Meillä on tänään aiheena rukous. Raamatussa ja Katekismuksessa puhutaan paljon rukouksesta. Mitä se on? Katekismuksessa sanotaan, että se on sydämen nöyrää ja vilpitöntä puhetta Jumalan kanssa. Rukous voi olla joskus aivan sanatonta huokausta. Se voi olla myös tutun rukouksen lukemista tai vapaata puhetta Jumalalle. Kuka on joskus rukoillut? Uskon, että moni meistä on rukoillut siellä, ketkä seuraattekin tätä lähetystä, niin on, on olette rukoilleet eri tilanteissa. Miten me voimme rukoilla? Voimme rukoilla yksin tai yhdessä toisten kanssa. Pyydämme apua itsellemme tai toisille ja kiitämme kaikesta siitä, mitä olemme saaneet. Kun rukoilemme kaverin, isän tai äidin, mummon tai papan puolesta, on kysymys esirukouksesta, eli rukouksesta toisen ihmisen puolesta. Rukous on myös Jumalan kunnioittamista, hänen kaikki valtiutensa tunnustamista. Jumala itse kehoittaa meitä rukoilemaan hädässä ja luottamaan siihen, että hän auttaa. Meillä voi olla jokaisella sellaisia tuttuja rukouksia, joita me käytämme eri tilanteissa. Ja yksi, joka tuli mieleen, niin on ruokarukous. Mä, oli, aloitin, mä olin opettajana kauan sitten tuolla Espoossa ja silloin me otettiin aina ruokarukous koulussakin. Nykyään sitä ei enää ole koulussa, mutta tämmöinen ruokarukous oli käytössä. Siunaa Jeesus ruokamme, ole aina luonamme, aamen. Ja tämmöisen voi ottaa vaikka vieläkin hyvin käyttöön. voisitte ehdottaa isälle ja äidille, että luetaanpa ruokarukous yhdessä, vaikkapa tänään pyhäpäivänä. Meidän kodissa on ollut tapana laulaa ruokavirsi nyt silmäin alla Jeesuksen. Kun kokoonumme koko perheen voimiin syömään sunnuntaina. Siinä on myös mukava sanoma tästä, tai mukava rukous ruokahetkeen. Monessa perheessä on käytössä iltarukous. Illalla voimme rukouksessa muistaa rakkaitamme ja pyytää taivaan isältä siunausta kaikille. Illalla on hyvä päivän päätteeksi myös kiittää kaikesta. Seuraavaksi kuulemme yhden iltarukouksen, jota on varmaan paljon käytetty. Ja sitä myös monesti, monessa perheessä rukoillaan, että se joko lauletaan tai rukoillaan. Me kuuntelemme tämän laulun ja te voitte laulaa sen mukaan. Jeesus opetti rukouksesta seuraavia asioita. Raamatussa kerrotaan siitä, kun Jeesus rukoili Jumalaa Ketsemanessa. Se tapahtui vähän ennen kuin hänet vangittiin ja lopulta ristiin naulittiin. Tässä kuvassa näette Jeesuksen rukoil rukoilemassa polvillaan. Hän oli tuskan vallassa ja pyysi opetuslapsia valvomaan kanssaan ja rukoili Jumalaa ottamaan kärsimyksen pois itseltään. Hän kuitenkin totesi, että hänen kohtansa menisi niin kuin Jumalan tahto oli. Jeesus sanoi opetuslapsilleen, valvokaa ja rukoilkaa, ettei joutuisi kiusaukseen. Muistamme sen, että Jeesus kärsi ja kuoli ristillä. Hän sovitti meidän kaikkien synnit. Kun hän on sovittanut meidän syntimme, on meillä mahdollisuus päästä taivaan kotiin. Saamme tänäänkin uskoa kaikki synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Kun tämä ihana evankeliumi hoitaa ja rauhoittaa meitä, tulee siitä hyvää ja kiitollinen mieli. Usko on meidän elämämme tärkein asia. Opetuslapset pyysivät aiemmin Jeesusta opettamaan heitä rukoilemaan. Jeesus puhui heille, että kun rukoilet, mene sisälle huoneeseesi, sulje ovi ja rukoile sitten isäsi, joka on salassa. Jumala näkee myös sen, mikä on salassa. Tärkeintä on puhua Jumalalle nöyrällä mielellä. Jeesus opetti heille Isämeidän rukouksen, joka on meille kaikille varmaan tuttu. Siinä rukoillaan taivaan Isää, pyydetään joka jokapäiväistä leipää. Jokapäiväiseen leipään kuuluu monenlaisia asioita kuten ruoka, juoma, vaatteet, kengät, koti, raha, omaisuus, kelpo aviopuoliso, kunnolliset lapset, hyvä hallitus, suotuisat säät, rauha, terveys, järjestys. Kunnia, hyvät ystävät, luotettavat naapurit ja muu sellainen. Näin Lutterin katekismuksessa asiasta kerrotaan. Isä meidän rukouksessa rukoillaan syntien anteeksi antamista sekä saamista. Lopuksi vielä toivotaan, että me joudu kiusaukseen vaan pääsemme pahasta. Niin kuin tässä kuulitte, tähän Isä meidän rukoukseen kuuluu oikeastaan kaikki, mitä me tarvitsemme. Jos sinulla tulee hetki, että haluat rukoilla, mutta et oikein tiedä, millä sanoilla, niin silloin voit lausua tämän Isä meidän rukoukseen. Ja nyt lopuksi me rukoilemme tämän rakkaan isämeidän rukouksen. Voitte lausua mukana tätä rukousta ja laitetaan kädet ristiin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi niin kuin mekin anteeksi annamme niille jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Päätämme pyhäkoulun virteen 301 ja sen jälkeen seura puheen pitää Olli lohi.

isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Tämän seurapuheen johdannoksi luen Jumalan sanaa Luukkaan evankelimista tämän sunnuntain evankelimitekstin. Kun he vielä puhuivat tästä, yhtäkkiä Jeesus itse seisoi heidän keskellään ja sanoi, Rauha teille. He pelästyivät suunnattomasti, sillä he luulivat näkevänsä Aaveen. Mutta Jeesus sanoi heille, miksi te olette noin kauhuissanne, miksi teidän mieleenne nousee epäilyksiä? Katsokaa minun käsiäni ja jalkojani, minä tässä olen, ei kukaan muu. Koskettakaa minua, nähkää itse. Ei aaveella ole lihaa eikä luita, niin kuin te näette minussa olevan. Näin puhuessaan hän näytti heille käteensä ja jalkansa. Kuitenkaan he eivät vielä tienneet mitä uskoa. Niin iloissaan ja ihmeissään he nyt olivat. Silloin Jeesus kysyi, onko teillä täällä mitään syötävää? He antoivat hänelle palan paistettua kalaa ja näkivät kuinka hän otti sen käteensä ja söi. Jeesus sanoi heille, tätä minä tarkoitin, kun ollessani vielä teidän kanssanne puhui teille. Kaiken sen tuli käydä toteen, mitä Mooseksen laissa ja profeettojen kirjoissa ja salmeissa on minusta kirjoitettu. Nyt hän avasi heidän mielensä ymmärtämään kirjoitukset. Hän sanoi heille, näin on kirjoitettu. Kristuksen tuli kärsiä kuolema ja kolmantena päivänä nousta kuolleista. Ja kaikille kansoille, Jerusalemista alkaen on hänen nimessään saarnattava parannusta ja syntien anteeksi antamista. Te olette tämän todistejat. Minä lähetän teille sen, minkä isäni on luvannut. Pysykää tässä kaupungissa, kunne saatte varustukseksenne voiman korkeudesta. Aamen. Me olemme viettäneet pääsiäisen aikaa. Varmaan olette näistä hiljaisen viikon ja pääsiäisen tapahtumista kuulleet seuroissa, Jumalan palveluksissa, raamattu luokissa ja pyhäkouluissa. Ehkä joku teistä on saattanut käydä tällaisella pääsiäispolulla, jossa on ollut kerrottuna Jeesuksen elämän viimeiset vaiheet. Minä itse kävin perheeni kanssa Revolahden kirkon ympärille rakennetulla polulla. Siellä saimme hiljentyä näihin pääsiäisen tapahtumiin ja saimme muistoksi sieltä sellaisen pienen ristin. Tämä pääsiäinen muistuttaa meille Jumalan rakkaudesta. Jumala lähetti oman poikansa meidän syntiemme sovitukseksi ja pääsiäisen riemullisessa ylösnousemuksessa Jeesus voitti kuoleman vallan ja valmisti meille tien taivaaseen. Tämä lukemamme teksti kertoo siitä, kun Jeesus sitten ylösnousemuksensa jälkeen ilmestyi omille opetuslapsilleen. Tässä tekstissä sanottiin, että kun nämä opetuslapset muistelivat niitä pääsiäisen tapahtumia, niin yhtäkkiä Jeesus itse seisoi heidän keskellään ja sanoi, rauha teille. Millaiset tunnelmat oli näillä opetuslapsilla? Tämä teksti sanoo, että he pelästyivät suunnattomasti, sillä he luulivat näkevänsä aaveen. Kun me ajattelemme näitä Jeesuksen opetuslapsia, Jeesus oli heidät kutsunut ajallisesta tehtävästä seuraamaan häntä. Ja olipa hän sanonut heille näin, että se joka seuraa häntä saa satakertaisesti ja peri iankaikkisen elämän. Jeesus oli heille opettanut itsestään Jumalan valtakunnasta. Hän oli ollut heitä heille lähellä ja hyvin rakas. Mutta sitten he olivat nähneet sen kuinka Jeesus oli vangittu, ristiin naulittu ja sitten vieläpä kun muutamat olivat aamuna menneet tälle haudalle, niin enkeli oli ilme, ilmestynyt heille ja sanonut, että ei hän ole täällä. Hän on noussut ylös. Siinä olikin paljon asioita, joita nämä Jeesuksen seuraajat olivat kokeneet. Heillä oli pelko epäilyksiä siitä, että mitä kaikkia oli tapahtunut. Tässä edellä kerrotaan siitä, kun Jeesus sitten tällä Emmauksen tiellä kohtasi kaksi opetuslasta. Kyllä Jeesus tiesi heidän sydämensä ja ajatuksen, niin kuin hän tietää meidänkin sydämemme ja ajatuksen. Jeesus tuli heidän rinnalleen ja sitten he kertoivat tästä pääsiäisen tapahtumista. Mitä Jeesus sitten sanoo heille? Hän sanoo, että voi teitä ymmärtämöttimiä. Noinko hitaita te olette uskomaan kaikkiaan sitä, mitä profeetat ovat puhuneet. Juuri niin hän messiaan piti kärsiä ja sitten mennä kirkkauteen. Ja sitten Jeesus sitten aterioi heidän kanssaan, otti leivän, kiitti Jumalaa, mursi leivän ja antoi sen heille. Silloin heidän silmänsä aukenivat ja he tunsivat hänet. Ja sitten kun Jeesus oli mennyt pois heidän luoltaan, niin he toisilleen sanoivat, että eikö meidän sydämemme hehkunut innosta, kun hän kulkiessamme puhui meille ja opetti meitä ymmärtämään kirjoitukset. Nyt Jeesus oli kohdannut nämä seuraajansa, tullut heidän keskelleen ja he pelästyivät suunnattomasti. Mutta Jeesus sitten sanoi, että miksi te olette noin kauhuissanne? Miksi teidän mieleenne nousee epäilyksiä? Onko meillä pelkoja? Onko sinulla elämässä ollut tilanteita, jossa on pelottanut? Eikä tuntunut siltä, että elämän tiellä on vähän eksyksissä. Minä luulen, että näitä tilanteita on Pieni lapsi voi kokea pelkoa, kun hän joutuu vieraaseen ympäristöön tuntemattomien ihmisten seuraa. Joku voi kokea pelkoa siitä, että tuleeko hyväksytyksi kaltaisenaan. Jotakin on voitu kiusata ja siitä on muodostunut pelko. Nuori voi miettiä sitä, että saanko opiskelupaikkaa ja työpaikkaa. Ehkä tulevaisuus saattaa pelottaa. Perheessä voi olla tilanteita, että on taloudellisesti tiukkaa, ja siinä mietitään, että miten tästä selvitään eteenpäin. Ja sitten aivan vanhuudessakin kun elämää aletaan riisua ja elämän raja näyttää tulevan vastaan, niin saattaa olla, että kuolemakin pelottaa. Näitä tunteita meillä on yllättävissä tilanteissa. Muistan itse pienenä lapsena, kun menimme suviseuroihin. Siinä pystytimme telttaa ja sitten lähdin yksin keskusalueelle kävelemään, katselemaan, että miltä näyttää, millainen on juhlaportti ja niin edelleen. Siellä jonkun aikaa oltuaan sitten päätin palata teltalle. Tuolloin oli paljon telttoja ja alue ei ollut niin yhtenäinen, vaan siellä oli mäkiä ja metsäsaarekkeita. Niin siinä kävi sillä tavalla, että kun minä palasin sinne teltalle päin, niin minä en löytänytkään teltaa. Kyllä siinä pienen pojan sydämessä oli hätä ja pelko. Ehkä rukouskin Jumalan puoleen, että tämä tilanne selviäisi. Päätin sitten palata tälle keskusalueelle ja jäin seisomaan siihen lippurivistön lähelle ja ajattelin, että kun minä tässä olen ja katselen, niin ehkä sieltä joku tuttu näkyy. Ja jonkun ajan kuluttua näin iso siskoni ja voi miten hyvältä se pienen pojan sydämessä tuntui, kun oli tuttu henkilö ja sai huojentua siitä, että löytää perille. Vähän nuorempana sitten lähdin poimimaan hilloja Ranuan Kuukasjärvellä, jossa on isoja suoalueita ja lähdin aamu varhaisella yksin. Ja kun hilloja oli, niin siinä matka taittui etenin mättäältä mättäälle. Aikaa kului ja etsin parempia paikkoja. Ja yhtäkkiä oli tilanne, että hätkähni, että missä minä olen. Ja kun katsoin ympärille, niin joka puolella oli sumuista ja samannäköistä. Minä luulen, että jollakin marjastajalla voi olla samanlaisia kokemuksia. Ajattelin sitten, että kun tässä jonkun aikaa odotan, niin aurinko nousee ja näen suunnan. Ja sen perusteella sitten lähdin hakemaan sitä lähtöpistettä. Ja sitten kun. Kävelin niin hiljalleen. Maasto oli tuttua ja oli taas turvallista. Tässä opetuslapset olivat kokeneet sen, että he olivat olleet Jeesuksen opetuksessa. Ja nyt he näkivät Jeesuksen. Jeesus joutui vakuuttamaan heitä. Hän sanoi, että miksi te olette noin kauhuissanne? Miksi teidän mieleenne nousee epäilyksiä? Katsokaa minun käsiäni ja jalkojani, minä tässä olen, ei kukaan muu. Koskettakaa minua, nähkää itse, ei aavella ole lihaa eikä luita, niin kuin te näette minussa olevan. Näin puhuessaan hän näytti heille kätensä ja jalkansa. Kuitenkaan he eivät vielä tienneet mitään uskoa. Niin iloissaan ja ihmeissään he olivat nytten. Nämä ajattelee, että varmasti meillä tänäkin päivänä saattaa olla tilanteita, epäilyksiä uskon asioissa. Eivät nämä opetuslapset, vaikka he olivat olleet Jeesuksen seurassa, he olivat samassa tilanteessa ja asemassa. Tällä raamatussa on kirjoitettu siitä Johanneksen evankelimissa, kun Jeesus hyvästi jättö puheessaan puhuineelle omille. Hän tiesi sen, että millaiseen ympäristöön nämä hänelle rakkaat seuraajat joutuivat. Niin Jeesus rukoili heidän puolestaan. Täällä Johanneksen evankeliumissa kirjoitetaan, että minä rukoilen heidän puolestaan. Maailman puolesta minä en rukoile, vaan niiden, jotka sinä olet minulle antanut, koska he kuuluvat sinulle. Kaikki, mikä on minun, on sinun, ja mikä on sinun, on minun, ja minun kirkkautani on tullut julkiheissä. En kuitenkaan pyydä, että ottaisit heidät pois maailmasta, vaan että varjelisit heidät pahalta. Kun me ajattelemme tänä päivänä elämäämme, ympäristöä, kaikkia sitä, mitä me koemme, niin joskus saattaa tulla se ajatus, että kumpa Jumala varjelisi minua tässä uskossa ja valtakunnassa. Joku läheinen on saattanut kieltää uskon ja huoli lapsista, että mikä tulevaisuudessa odottaa. Mutta tämä raamatun teksti, niin kuin Jeesus ilmestyi näille opetuslapsille, niin ei Jumala hylkää ja jätä omiaan. Raamatussa on monessa kohdassa Jeesus rohkaisi heitä, älkää pelätkö. Rauha teille. Samalla tavalla hän on tänäkin päivänä vaikuttamassa meidän keskellämme. Sillä hän lähetyskäskyssään sanoi, että minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Ja toisaalla, että siellä missä kaksi tai kolme kokoontuu minun nimessäni. Siellä minä olen heidän keskellään. Tänne Johanneksen evankelimiin on kirjoitettu moneen kohtaan, missä Jeesus sanoo, että minä olen. Se tarkoittaa, että Jahve, hän ilmaisi jumalallisuutensa. Ja siellä on hyvin rohkaisevia viestejä. Tämänkin ehkä pimeän ajan keskelle. Ei meidän tarvitse pelätä. Jeesus itse sanoi että minä olen maailman valo se joka seuraa minua ei kulje pimeässä vaan hänellä on elämän valo ja tämä elämän tie se on auki taivaaseen asti tätä tietä me kuljemme ja vapahtaja itse on sen valmistanut Jeesus sanoi että minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan pääse Isän luo muuten kuin minun kauttani. Ensi sunnuntaina on teemana hyvää paimen. Jeesus itse sanoi, että minä olen hyvää paimen. Hyvää paimen antaa henkensä lampaittensa edessä. Näin me. Olimmepa pieniä lapsia, nuoria, aikuisia tai vanhuksia. Me saamme luottaa hyvään Jumalan johdatukseen, kun meillä on sydämessä säilyy halu uskoa, ottaa vastaan se Jumalan valmistama pelastus evankelimin sanomassa. Tämä teksti sitten kertoo, kun Jeesus sitten on siellä Näiden opetuslastensa luonani niin hän kysyi heiltä, että onko teillä täällä mitään syötävää. He antoivat hänelle palaa paistettua kalaa ja näkivät, kuinka hän otti sen käteensä ja söi. Kyllähän ruoka on tärkeää. Jeesus tässä pyysi ja kysyi, että onko syötävää. Se on elinehto. Onko meillä koskaan ollut nälkä? Monesti perheessä huomaa sen, kun lapset menevät ulos leikkimään ja heillä on mieluista tekemistä. Aikaa saattaa kulua ja sitten kun he palaavat sisälle, niin heillä on hirveä nälkä. Mutta mistä ruuasta Jeesus tahtoi myös puhua ja opettaa. Ei vain tästä ajallisesta, vaan taivaallisesta. Kun Jeesus oli siellä kiusattuna, korvessa yksin, niin hän siellä kiusaajalle sanoi, että ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta tulee. Eli me tällä elämän matkalla me tarvitsemme sielun ravintoa ja ruokaa, että me kuulemme Jumalan sanaa. Se on tärkeää. Täällä Johanneksen evankelimissa Jeesus sitten vielä sanoo, että minä olen elämän leipä, joka tulee minun luokseni, ei koskaan ole nälissään, ja joka uskoo minuun, ei enää koskaan ole janoissaan. Ja sitten vielä jatkaa, että minä olen tämä elävä leipä, joka on tullut taivaasta, ja se joka syö tätä leipää, elää ikuisesti. Leipä, jonka minä annan, on minun ruumiini. Minä annan sen, että maailma saisi elää. Tässä Jeesus puhuu siitä, että kuinka tärkeää on se, että me kuulemme Jumalan sanaa, saamme sielun ravintoa, että me säilymme uskomassa. Ja tämä teksti jatkaa sitten, että missä ne ovat ne merkit ja se perusta, johon usko ohjautuu Jumalan sanassa. Ne lupaukset, jotka Jumala meille antaa, niin ne pitävät. Siellä raamatun alkulehdillä on, siellä syntiin kertomus kuinka. Siellä Jumala lupasi vaimon siemenen, joka rikki polkee käärmeen päähän. Siinä oli lupaus Jeesuksesta, että hän tulee sovittamaan syntimme. Pääsiäisen riemullisessa ylösnousemusessa hän voitti synnen ja kuoleman vallan. Tämä voitto on saavutettu ja tätä viestiämme tänäkin päivänä, välitämme ja julistamme. Jeesus sanoi tässä tekstissä että tätä minä tarkoitin kun ollessani vielä teidän kanssanne puhuin teille. Kaiken sen tuli käydä toteen mitä Mooseksen laissa, profeettojen kirjoissa ja psalmeissa on minusta kirjoitettu. Nyt hän avasi heidän mielensä ymmärtämään kirjoitukset. Hän sanoi heille, näin on kirjoitettu. Kristuksen tuli kärsiä kuolema ja kolmantena päivänä nousta kuolleista. Ja kaikille kansoille Jerusalemista alkaen on hänen nimessään saarnattava parannusta ja syntien anteeksi antamusta te olette tämän todistajat. Jeesuksen seuraajat ovat todistajia tästä pääsiäisen tapahtumasta ja he ovat kutsumassa ihmisiä pimeydestä valoon. Siellä Pietari sanoo, että te olette valittu suku, kuninkaallinen pappeus, pyhä kansa, omaisuuden kansa, ilmoittamaan sen voimaa, joka teidät pimeydestä ihmeelliseen valkeuteen kutsunut on. Näin tänäkin päivänä me saamme tätä sanomaa välittää, ei omissa nimissä, vaan Jeesuksen nimissä. Jeesus sanoi, että minun nimessäni on saarattava parannusta ja syntien anteeksi antamusta. Ja vielä hän sanoo näin, että pysykää tässä kaupungissa, kunnes saatte varustukseksenne voiman korkeudesta. Eli hän puhuu tässä pyhästä hengestä, joka helluntaina vuodatettiin. Jokainen meistä, me olemme Jumalan palvelijoita ja evankelimin sanoman välittäjöitä. Olemme kuitenkin matkalla ja me itse elämme tästä evankelimista, elävästä leivästä. Niin tänäkin päivänä sinä, rakas kuulia, sinä pieni lapsi, sinä nuori, äiti ja isä, jokainen vanhus, kaikki saatte uskoa kaikki synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. On suuri lahja, että me saamme omistaa tämän uskon aarteen. Ja jos siellä on joku kuulemassa, joka kokee, että ei ole vielä saanut tätä lahjaa sydämelle, niin tämä kuuluu sinullekin. Jeesus kehotti julistamaan kaikkialle, jokaiselle ihmiselle. Usko synnit anteeksi. Jeesuksen nimessä ja sovintovereissa. Tämä pääsiäinen ja tämä sanoma on iloinen sanoma. Kun me saamme kokea Jumalan rauhan sydämessä, se synnyttää ilon. Ei ole pelkoa, ei huolta tulevasta. Riittää, kun on tällä hetkellä uskomassa ja tämän päivän matkan verralta. Kerrallaan. Siitä viireessä sanotaan näin, että joka aamu on armo Miksi huolta siis kantaa? Kyllä Jumala tietää meidän sydämemme, ajatuksemme, huolemme ja pelkomme. Mutta hän on luvannut olla meidän kanssamme ja saamme pyytää, että me säilymme hänen yhteydessään hänen lapsenaan perille saakka taivaan kotiin amen rukoilemme pyhä jumala rakas taivaallinen isä me tahdomme kiittää sinua sanastasi jossa saamme kuulla sinun äänesi me rukoilemme ja pyydämme että sinä olisit siunaamassa ja varjelemassa meidän jokaisen elämää. Niin että kokisimme sen rauhan ja ilon, jonka sinä meille tahdot lahjoittaa. Ole siunaamassa ja varjelemassa meitä niin että säilymme sinun lapsinasi. Ole vielä tämän ajan keskellä välittämässä tätä ilosanomaa niin että mahdollisimman moni saisi sydämensä uskon lahjan. Tahdomme jäädä sinun siunauksesi suojaan. Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puoleemme ja anna meille sinun rauhasi. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Amen. Laulamme nyt seurojen lopuksi sionin laulun 123